No niin, tänään onkin rantakoivistossa tasoteltu jyrällä hiekkaa tossa, että ne vetää siihen asfaltin jossain vaiheessa. Mutta mitä sanoo koira? Missä meidän koira on? No sielläkö se Mimmi on? Mikä Mimmi siellä? Rupesko pelottamaan? Tuu tänne, tuu. Tuus. Ei jyrätä enää. Tuu tänne. No niin. No niin, hyvää päivää. Joo, jyrä meni jo.